Tuut sieltä niin. Vaata vähän kuulua. No niin ja niin. Sieltä vaan! Sieltä vaan! Isä vaan! Ja pito löytyy! No niin. Anna mennä vaan. Vielä vaan! Ai vielä tulee. Vielä tulee. No niin! Siellä vaan! Ei anna mennä. Kulkee. No niin. Monta. Anna mennä vaan vielä! No niin, nousta vaan! Sieltä niin. Ja lisää tulee vielä. No niin. Ja otetaan. No niin! Sinne. Todistusta. Loppuun asti. Noin, hyvä. Nyt.